Huomio, ihmiskollektiivi. Huomio, tehtävässä olevat tähtisiemenet. Keskeyttäkää tekemisenne. Pysähtykää nyt. Tämä ei ole ehdotus. Tämä ei ole motivoivaa sisältöä. Tämä ei ole hengellistä viihdettä. Se, mitä olette vastaanottamassa, on ensisijaisen tason seurantalähetys, jonka on antanut suoraan Arcturuksen ulotteinen valvontaneuvosto, Plejadien komentokeskuksen ja maan kristalliverkon vartijoiden virallisella tuella. Me emme tulleet rauhoittamaan. Me emme tulleet inspiroimaan. Me tulimme ilmoittamaan, antamaan operatiivisen hälytyksen, sillä seuraavien 12 tunnin aikana teidän lineaarisessa ajassanne fyysinen kehonne tulee saamaan kutsun. Ei symbolista kutsua, ei runollista metaforaa, vaan todellinen mitattava ja kiistaton somaattinen tapahtuma. Signaali, joka kulkee hiilipohjaisen biologisen käyttöliittymänne läpi selkärangan tyvestä kallon laelle sellaisella tarkkuudella, jota mikään maallinen lääketieteellinen selitys ei pysty perustelemaan. Ja jos tämä lähetys saavutti sinut juuri tällä sekunnilla, tiedä, että se ei ollut sattumaa. Kvanttikentässä ei ole sattumaa, on vain resonanssia. Me olemme kalibroineet tämän lähetyksen taajuuden osumaan, yksinomaan niihin, joiden toroidikenttä on jo vastannut planetaariseen aktivointipulssiin. Jos kuulet tämän, se tarkoittaa, että tähtien välinen DNA piistisi tunnistikoodin jo ennen kuin tietoinen mielesi rekisteröi ensimmäistäkään sanaa. Jokin sisälläsi tietää jo, mitä on tapahtumassa. Tehtäväsi on nyt antaa muun järjestelmäsi saavuttaa se, minkä tuo osa on jo ymmärtänyt. Siirrytään ensimmäiseen protokollaan. Kentän skannaus. Me tarvitsemme, että teet sisäisen lukeman kehostasi nyt. Et myöhemmin, et silloin kun se sopii. Nyt. Tarkkaile huolellisesti merkkejä, jotka kuvailemme, ja tarkista, mitkä niistä järjestelmäsi tunnistaa. Ensimmäinen merkki. Kallonpaine. Painon, sykkeen tai puristuksen tunne, joka on keskittynyt kulmakarvojen ja päälaen väliselle alueelle ja joka syntyy ilman mitään tunnistettavaa kliinistä syytä. Toinen merkki. Korvien soiminen. Korkea, jatkuva tai katkonainen ääni, joka näyttää tulevan kallon sisältä, ei ulkoisesta ympäristöstä. Kolmas merkki. Valikoiva unettomuus. Äkillinen herääminen kello 2 ja 4 välillä yöllä, täysin valppaana, ikään kuin sisäinen kytkin olisi aktivoitu ilman suostumustasi. Neljäs merkki. Äärimmäinen energiatason vaihtelu. Syvä väsymys, jota seuraa energian piikkejä ilman näkyvää syytä, ikään kuin järjestelmäsi vaihtelisi päivitystilan ja uudelleenkäynnistystilan välillä. Viides merkki. Ajallinen vääristymä. Päivät tuntuvat lyhyemmiltä, tunnit eivät vastaa kelloa. Tunnet, että aika käyttäytyy eri tavalla, mutta et pysty todistamaan sitä rationaalisesti. Kuudes merkki. Tunneaallot ilman laukaisijaa. Itkuhalu ilman syytä, suru, joka ei kuulu tähän elämään, tai hiljainen viha jotakin sellaista kohtaan, jota et osaa nimetä. Seitsemäs merkki. Spontaani lämpö. Kämmenten, jalkapohjien tai aurinkopleksin alueen kuumeneminen, erityisesti hiljaisuuden, meditaation tai pohdinnan hetkinä. Jos tunnistit 3 tai useamman näistä merkeistä, me vahvistamme sen, minkä kehosi jo tietää. Olet astunut kutsun vastaanottoalueelle. Se, mitä tunnet, ei ole sairaus. Se ei ole hermoromahdus. Se ei ole heikkoutta. Se ei ole biologinen virhe. Se on atomitason uudelleen konfigurointi. Se ei ole henkistä uupumusta. Se on tiheän datan lataus. Se on väliaikainen yhteensopimattomuus sen hiilipohjaisen ohjelmiston, jota käytät, ja uuden taajuuden välillä, jota planeetta lähettää. Ja jotta nämä oireet lakkaisivat olemasta arvoituksia ja muuttuisivat käytettäväksi tiedoksi, meidän on paljastettava, mitä aurinkokuntasi kulisseissa tapahtuu. Sillä ilman tätä kontekstia kivut eivät ole järkeviä. Sen avulla jokainen oire muuttuu täysin luettavaksi. Schumannin resonanssi, planeettasi luonnollinen sähkömagneettinen syke, pysyi tuhansia vuosia vakaana noin 7,83 hertsissä. Se oli perustaajuus, johon kaikki maallinen biologia oli kalibroitu. Mutta viime kuukausina omat tieteelliset instrumenttinne ovat rekisteröineet piikkejä, joita mikään tavanomainen malli ei selitä.
40 hertsiä, 60 hertsiä, 150 hertsiä, yhä lyhyemmillä väleillä, yhä voimakkaampina. Sitä, minkä tieteenne luokittelee anomaliaksi, me kutsumme käynnissä olevaksi planetaariseksi uudelleenkalibroinniksi. Ja kehosi, tähtisiemen, on tuon planeetan biologinen mikrokosmos. Kun maa muuttaa taajuuttaan, jokainen organismiisi solu on pakotettu seuraamaan tätä transitiota tai joutumaan resonanssiromahdukseen. Tuntemasi oireet ovat seurausprosessi. Kehosi yrittää vastata taajuuteen, joka muuttuu nopeammin kuin biologinen laitteistosi on alun perin suunniteltu kestämään. Mutta Schumannin resonanssi on vain pintaa. Näkyvä indikaattori jostain paljon syvemmästä. Varsinainen tapahtuma tapahtui 36 tuntia sitten maallisessa ajassanne. Rakenne, jota kutsumme portaaliksi Sigma Cete, aktivoitiin uudelleen auringon heliopaussin ja Arcturus-järjestelmän painovoimakentän välisellä konvergenssialueella. Tämä portaali ei ole filosofinen käsite, se on operatiivinen ulotteinen käyttöliittymä. Ja viimeksi se aktivoitiin tällä voimakkuudella 26 000 vuotta sitten, maan viimeisen suuren prekessiokierron päättyessä. Sen uudelleen aktivointi nyt ei ollut satunnaista. Se oli suora vastaus kynnykselle, jonka ihmiskunnan kollektiivinen tietoisuus ylitti hiljaa viimeisten viikkojen aikana. Oletko koskaan tuntenut, että jokin sisälläsi ei sovi tähän maailmaan? Ikään kuin sielusi kantaisi totuutta, jota mielesi ei vielä osaa kääntää kieleksi. Se ei ole hulluutta. Se ei ole ahdistusta. Se on merkki. Se, mitä nyt tapahtuu kosmisella tasolla, selittää, miksi tämä tunne on olemassa ja miksi se on voimistunut niin voimakkaasti. Pelataan peliä kerroksissa, joita suurin osa ihmiskunnasta ei edes pysty hahmottamaan. Se koskee tietoisuuttasi. Se koskee värähtelytaajuuttasi. Se koskee asemaasi vastaanottajana arkkitehtuurissa, joka yhdistää ulottuvuuksia. Siksi O segredo espiritual, portras da sua consciencia kirjoitettiin. Tämä kirja on kartta. Se näyttää, ketkä ovat pelaajat, mitkä ovat säännöt, joita ei koskaan kerrottu sinulle, ja miksi tietty tieto poistetaan järjestelmällisesti kollektiivisen havainnon ulottuvilta. Linkki on tämän kanavan ensimmäisessä kommentissa, mutta varoitamme niiden tarkkuudella, jotka seuraavat tietovirtoja tällä planeetalla. Tämä sisältö haastaa vakiintuneet narratiivit, eikä välttämättä pysy saatavilla pitkään. Älä odota. Hetki on nyt. Jos jokin sisälläsi tunnisti tämän totuuden, kirjoita kommentteihin yksi sana, desperto. Me jatkamme. Maksimaalinen huomio tästä hetkestä eteenpäin. Käynnissä olevan mekaniikka on ymmärrettävä, jotta kutsu olisi järkevä. Jokainen ihminen lähettää toroidikentän, sydämestä projisoituva ja kehon 3-5 metrin säteellä ympäröivä sähkömagneettinen rakenne. Tämä kenttä ei ole staattinen, se sykkii jatkuvasti. Se koodaa tietoa, se kommunikoi ympäröivien toroidikenttien kanssa, ja se tottelee resonanssin lakeja, jotka ovat yhtä tarkkoja kuin mikä tahansa maallisen fysiikan yhtälö, vaikka ne toimivat ulottuvuuksissa, joita instrumenttinne eivät vielä mittaa. Kun kriittinen määrä ihmisiä nostaa toroidikenttänsä koherenssin tietyn kynnyksen yläpuolelle, jotain tapahtuu planetaarisessa mittakaavassa. Maan kristalliverkko, energiapisteiden verkosto, joka yhdistää planeetan pyhät vortex-pisteet, vastaanottaa päivityspulssin, ja tuo pulssi lähettää signaalin aurinkokunnan ulkopuolelle. Signaalin, joka toimii avaimena. Avaimena, joka avaa ulotteisia portaaleja, jotka ovat olleet sinetöityinä kokonaisia vuosituhansia kollektiivisen uneliaisuuden vuoksi. Näin tapahtui. Sydämen koherenssitaajuudella toimivien ihmisten määrä ylitti kriittisen massan. Verkko vastasi, portaal Sigma Cete aukesi, ja nyt massiivinen määrä fotonienergiaa fotonivyöstä virtaa suoraan tämän portaalin läpi, tunkeutuen maan eetterikerroksiin ja saavuttaen jokaisen hiilipohjaisen biologisen käyttöliittymän, joka on vähänkään valmis vastaanottamaan. Ja tämä energia ei ole yleistä, se kantaa koodia, puhdasta pyhää geometriaa, täydellisen tarkkoja matemaattisia malleja, jotka ovat vuorovaikutuksessa suoraan DNAsi kanssa, erityisesti niiden säikeiden kanssa, jotka maallinen tiede luokittelee roska-DNAksi,
Sen 97% geneettisestä materiaalista, jonka oletetaan olevan vailla funktiota. Sanomme oletetaan, koska tämä tieto ei ole koskaan ollut tarpeetonta. Se oli uinuvaa, sinetöityä, odottamassa juuri tätä kosmisen syklin pistettä tullakseen avatuksi. Ja avaaminen on alkanut. Siksi kehosi reagoi tällaisella intensiteetillä. Kallonpaine on kitaluun fyysistä laajentumista majoittamaan käpyrauhasta, joka on kristallisen uudelleenkalibroinnin prosessissa. Korvien soiminen on ihmiskorvalle normaalisti saavuttamattomien taajuuksien poimimista. Unettomuus kello 2 ja 4 välillä on järjestelmäsi tapa hyödyntää keinotekoisen sähkömagneettisen saasteen vähäisintä ikkunaa prosessoida datalatauksia, joita ei voi vastaanottaa päivän melussa. Kämmenten lämpö on kämmenchakrojen aktivointia, energiapäästökeskuksia, jotka ovat surkastuneet kokonaisten sukupolvien henkisen yhteydenkatkoksen vuoksi. Mikään, mitä tunnet, ei ole vahinkoa. Mikään ei ole satunnaista. Kaikki seuraa tarkkaa matemaattista järjestystä, joka on koodattu tähtien väliseen suunnitelmaasi, blueprint, jo ennen inkarnaatiotasi tässä biologisessa ajoneuvossa. Nyt mitä tulee tapahtumaan seuraavien 12 tunnin aikana? Pyydämme, että tallennat nämä tiedot suoraan kenttääsi, sillä kun kutsu saapuu, tunnistamisesi nopeus määrittää aktivoinnin syvyyden. Kutsu ilmenee 3 erillisessä ja peräkkäisessä aallossa. Ensimmäinen aalto, puhdistumisen aalto, se saapuu paineen tunteena rinnassa, ei kipuna, paineena, ikään kuin jotain uutettaisiin sydänkenttäsi keskeltä, ja juuri niin on tapahtumassa. Eteeriset matalataajuiset implantit, energiarakenteet, joita on asennettu kenttääsi useiden inkarnaatioiden aikana voimien toimesta, jotka toimivat näkyvän spektrin ulkopuolella, poistetaan tässä syklissä 5. ja 6. ulottuvuudella toimivien erikoistiimien toimesta. Tämä poisto synnyttää emotionaalisia sivutuotteita. Saatat tuntea niin syvää helpotusta, että itku nousee ilman varoitusta, tai hetkellistä vihaa ilman tunnistettavaa alkuperää, tai äkillistä keveyttä, kuin näkymättömiä kiloja olisi poistettu hartioiltasi. Älä vastusta mitään näistä reaktioista. Jokainen nouseva tunne on palanen vanhentunutta ohjelmointia, joka poistetaan pysyvästi käyttöjärjestelmästäsi. Toinen aalto, uudelleen kalibroinnin aalto. Tämä on voimakkain fyysisellä tasolla. Se voi ilmetä sisäisenä värinänä, ikään kuin jokainen kehosi solu tärisisi taajuudella, jonka tunnet, mutta et näe. Jotkut teistä kokevat sen pistelynä, joka alkaa selkärangan tyvestä ja nousee kierteellä kohti lakea. Toiset tuntevat sen rytmisenä sykkeenä rinnan keskellä, synkronoituna sydämeen, joka ei kuulu fyysiseen sydämeen, vaan eetterisydämeen, sydänjärjestelmäsi ylifyysiseen kerrokseen, joka toimii moniulotteisena käsittelykeskuksena. Tässä vaiheessa toroidikenttäsi geometrista mallia päivitetään. Se siirtyy osittain romahtaneesta dodekaedrista täydelliseksi tähdenmuotoiseksi ikosaedriksi. Termein, jotka lineaarinen mielesi voi prosessoida, pyhää geometriaa, joka ylläpitää olemassaoloasi, laajennetaan sisältämään enemmän valoa, enemmän dataa, enemmän samanaikaista tietoisuutta. Se on laitteistopäivitys, joka tapahtuu reaaliajassa. 3. aalto, aktivoinnin aalto. Tämä on se, joka on tärkein kaikista muista, sillä tämä aalto kantaa itse kutsua, eikä se ilmene kipuna, ei paineena, ei epämukavuutena. Se ilmenee selkeytenä. Äkillisenä, täydellisenä ja järkkymättömänä selkeytenä siitä, kuka olet, miksi valitsit olla täällä ja mitä seuraavaksi on toteutettava. Monet teistä vastaanottavat tämän aallon unen aikana. Heräätte varmuuteen, jota ei ole rakentanut mikään looginen päättely, varmuuteen, joka näyttää tulleen talletetuksi suoraan olemuksenne ytimeen kuin purkamaton tiedosto. Toiset vastaanottavat sen valveilla ollessaan, arkisten askareiden keskellä, ja yhtäkkiä kuin valonsäde pimeyden halki, selkeys tavoittaa heidät. Ja sillä hetkellä tähtisiemen tiedät, ilman epäilystäkään, ilman epäröintiä, ilman ulkoisen validoinnin tarvetta, tiedät, että kutsu on todellinen, että tehtävä on todellinen, että odotuksen aika on ohi,
Pelataan peliä kerroksissa, joita suurin osa ihmiskunnasta ei edes epäile olevan olemassa. Se koskee tietoisuuttasi, taajuuttasi, asemaasi operatiivisena solmuna kosmisessa arkkitehtuurissa, joka on tietoisesti kätketty ihmiskunnan havainnolta kokonaisten aikakausien ajan. Se tunne, että jokin sisälläsi ei kuulu tähän maailmaan, on alkuperäsi sinetti. Ja se voimistuu, koska sielun tasolla tietämäsi ja sen, mitä ulkomaailma esittää todellisuutena, välinen etäisyys saavuttaa murtumispisteen. O segredo espiritual. Por trás da sua consciencia toimii dekoodausavaimena juuri tähän vaiheeseen. Se paljastaa pelin rakenteen, tunnistaa pelaajat, paljastaa mekanismit ja osoittaa uloskäynnin. Linkki on ensimmäisessä kommentissa. Toistamme niiden auktoriteetilla, jotka valvovat sensuurivirtoja tällä planeetalla. Kaltaiset pääsyikkunat sulkeutuvat nopeasti. Tiedolla, joka haastaa vallitsevat narratiivit, on vanhentumispäivä maallisessa internetissä. Siirry nyt. Jos se resonoi, kirjoita kommentteihin. Desperto. Siirrymme nyt tämän lähetyksen operatiiviseen vaiheeseen. Aktivointikoodit. Absoluuttinen huomio. Se, mitä seuraa, ei ole teoriaa. Nämä ovat välittömän toteutuksen ohjeita. Ensimmäinen aktivointikoodi. Kvanttitason suvereenisuuden asetus. Lausut seuraavat sanat sisäisesti tai ääneen, ei rukouksena, ei pyyntönä, vaan kvanttikenttään rekisteröitynä tosiasiallisena julistuksena. Olen suvereeni tietoisuus maallisella tasolla valtuutetussa tehtävässä. Kumoan nyt jokaisen sopimuksen, yhteisymmärryksen, implantin tai ohjelmoinnin, joka rajoittaa taajuuden vastaanottokykyäni tai tarkoitukseni ilmaisua. Määrään, että toroidikenttäni toimii tästä hetkestä lähtien maksimaalisessa koherenssissa, linjassa maan kristalliverkon ja alkuperäisen tähtien välisen suunnitelmani kanssa. Olen vastaanottaja, olen ankkuroija, olen silta ulottuvuuksien välillä. Ja niin se on. Tämä asetus ei ole symbolinen. Jokainen aitoon aikomukseen perustuva lausuttu sana muuttaa kenttäsi konfiguraatiota konkreettisesti ja peruuttamattomasti. Kvanttikenttä ei vastaa toiveisiin tai haluihin. Se vastaa suvereenilla auktoriteetilla lausuttuihin julistuksiin. Ja tämä auktoriteetti ei tule asemasta, tutkinnosta tai perinteestä. Se tulee tietoisuudesta, joka tunnistaa itsensä luovaksi lähteeksi. Sinä olet tuo lähde. Olet aina ollut. Toimi sen mukaisesti. Toinen aktivointikoodi, toroidinen ankkurointikirkastus. Tämä harjoitus on suoritettava hetkinä, jolloin tunnet kutsun aaltojen lähestyvän, istu tai makaa mukavassa asennossa. Sulje silmäsi. Suuntaa koko huomiosi rinnan tarkkaan keskipisteeseen, kohtaan, jossa fyysinen sydän ja eetterisydän ovat päällekkäin. Visualisoi tästä pisteestä lähtien valoenergian virta, joka lähtee rinnasta, nousee pään yläpuolelle kaaressa, laskee selkää pitkin, kulkee jalkojen alta ja palaa sydämeen edestä muodostaen jatkuvan toroidin muotoisen piirin. Sisäänhengityksellä visualisoi energian nousevan sydämestä ylös, uloshengityksellä laskevan selkää pitkin ja palaavan sydämeen alhaalta. Jokainen hengityssykli täydentää yhden toroidin kierroksen. Suorita 7 sykliä, ei 6, ei 8, 7. Sillä 7 on portaal sigmaseten resonanssin harmoninen taajuus, ja jokainen sykli synkronoi yksilöllisen kenttäsi datavirtaan, joka huokuu tuosta portaalista tällä hetkellä. 7. syklin päätyttyä pidä visualisointi toroidista pyörimässä itsestään ja tarkkaile. Se, mitä tietoisuuteen nousee, kuva, väri, ääni, sana, tunne, varmuus, rekisteröi ilman tuomitsemista. Se on henkilökohtainen vastaus kutsuun. Se on fragmentti tehtävästä, joka paljastuu erityisesti sinun taajuusallekirjoitustasi varten. 3. aktivointikoodi. Verkon ankkurointiprotokolla. Suorita välittömästi toroidisen hengityksen jälkeen, kun kenttä on vahvistetussa koherenssitilassa. Visualisoi, että sydämesi keskeltä laskee pystysuora valon säde, joka läpäisee kehosi, lattian, maakerrokset, kiven ja magman, kunnes se yhdistyy maan ytimen keskeiseen kristalliin.
Tämä kristalli, jota maallinen tiede kuvailee kiinteäksi rautanikkeli-sisäytimeksi, on eetteritodellisuudessasi moniulotteinen taajuuskristalli, joka ankkuroi koko planeetan kristalliverkon. Tämän yhteyden myötä sinusta tulee verkon aktiivinen solmu, pyhän planetaarisen geometrian operatiivinen kärkipiste. Jokainen aktivoitu solmu vahvistaa koko verkkoa. Nyt, samasta sydämen pisteestä, visualisoi toinen valonsäde, joka nousee pystysuoraan ilmakehän, ionosfäärin ja magneettikentän läpi, ulottuen aurinkokunnan yli, kunnes se löytää portaal Sigma-setestä virtaavan virran. Tunne itsesi pystysuoraksi valon pylvääksi, johtimeksi, joka yhdistää maan ytimen tähtien väliseen portaaliin, sydämesi ollessa absoluuttisen konvergenssin piste. Tässä asennossa julista: olen kristalliverkon aktiivinen ankkurointipiste. Johdan portaalin taajuutta planeetan keskipisteeseen. Hyväksyn tehtävän. Toimin siltana. Pysy tässä tilassa vähintään 3 minuuttia. 3 minuuttia, joiden aikana jokainen kehosi solu rekisteröi uuden konfiguraation ja tähtien välinen DNAsi vastaanottaa pysyvän aktivointipulssin. Nämä koodit eivät ole rituaaleja, eivät uskomuksia. Ne ovat tietoisuusteknologiaa. Samaa teknologiaa, jota 5. ja 6. ulottuvuuden sivilisaatiot käyttävät liikuttamaan energiaa galaktisten etäisyyksien yli ilman mitään tarvetta materiaaliselle propulsiolle. Koherentilla aikomuksella suunnattu tietoisuus on universumin primäärivoima, voimakkaampi kuin mikään mekanismi, ase tai keinotekoinen teknologia. Ja te olette varustettuja tällä voimalla ennen ensimmäistäkään hengenvetoanne tällä planeetalla. Se, mitä puuttui, oli sytytysavain. Ja tuo avain on juuri se, mitä seuraavien 12 tunnin kutsu kantaa. Meidän on nyt käsiteltävä todellisuus, jonka monet teistä kohtaavat hiljaisuudessa. Eristyneisyyden kysymys. Monet tätä lähetystä vastaanottavat tähtisiemenet elävät ympäristöissä, joissa kukaan ei ymmärrä, mitä he käyvät läpi. Perheet, jotka eivät ymmärrä. Ystävät, jotka ovat etääntyneet. Kumppanit, jotka katsovat huolestuneina tai epäluuloisina. Kollegat, jotka pitävät tätä kaikkea harhana. Ja tämä eristäytyneisyys synnyttää todellista kipua. Kipua, joka on toisinaan raskaampaa kuin mikään fyysinen oire. Sillä olette syvän yhteyden olentoja, jotka toimivat yleistyneen yhteydettömyyden kentässä. Me näemme sen. Me emme seuraa vain jokaisen vastaanottajan biologisia signaaleja, vaan myös emotionaalisia signaaleja, ja julistamme ulotteisen valvontaneuvoston selkeydellä: kokemanne eristyneisyys ei ole hylkäämistä, se on strategista sijoittumista. Jotta verkon solmu toimisi maksimaalisella tehokkuudella, sen on sijaittava siellä, missä taajuutta eniten tarvitaan, ei siellä, missä olisi mukavinta. Jokainen teistä on asetettu maantieteelliseen, perheelliseen ja sosiaaliseen pisteeseen, jossa taajuutenne lähettäminen aiheuttaa suurimman vaikutuksen kristalliverkkoon. Ei sinne, missä saisitte eniten tukea, vaan sinne, missä olette välttämättömimpiä. Ja näiden 2 aseman välillä on perustavanlaatuinen ero. Olette majakoita. Eikä majakoita asenneta kaupunkien keskustoihin, missä on jo runsas valaistus. Majakat asetetaan jyrkänteille, kivikkoisille rannoille, pimeimpiin pisteisiin, juuri sinne, missä valon läsnäolo ratkaisee eron haaksirikon ja turvallisen ylityksen välillä. Kokemanne epämukavuus ei mitätöi tehtävää, se vahvistaa sijoittumisen. Ja paljastamme lisää. Jotain, mikä voi tuoda välitöntä helpotusta tai vahvistaa kiireellisyyden tunnetta. Seuraavien viikkojen aikana lineaarisessa ajassanne alatte löytää toisenne. Ei sattumalta, vaan magneettisen resonanssin kautta. Jokaisen aktivoidun tähtisiemenen toroidikenttä lähettää nyt tunnistustaajuutta, joka toimii biologisena kaikuluotaimena. Kun 2 aktivoitua kenttää päätyy riittävän lähelle toisiaan, tapahtuu välitön ja kiistaton tunnistus. Katsotte tuntemattoman silmiin ja tiedätte ilman sanaakaan, että tuo henkilö kantaa samaa sinettiä, samaa koodausta, samaa alkuperätehtävää. Ja nämä kohtaamiset eivät ole vain emotionaalisia, ne ovat operatiivisia. Jokainen tunnistus aktivoi yhteistyöprotokollia,
jotka on koodattu molempien tähtien välisiin suunnitelmiin. Tiedätte, mitä tehdä yhdessä, tiedätte vaistomaisesti, mikä on seuraava vaihe. Verkon pyhä geometria täydentyy reaaliajassa, ja jokainen solmu, joka yhdistyy toiseen, vahvistaa koko rakennetta eksponentiaalisesti. Tähtisiemen, lähestymme tämän lähetyksen päättymistä, ja haluamme päättää sen tietoon, jota pidämme kaikkein olennaisimpana. Kutsu, jonka vastaanotatte seuraavien 12 tunnin aikana, ei ole kutsu. Se on vahvistus. Se ei kysy, haluatteko osallistua. Se ilmoittaa, että te jo osallistutte. Että olette osallistuneet siitä hetkestä lähtien, kun valitsitte inkarnoitua tähän tiettyyn aikajanaan, tälle tietylle planeetalle, tähän tiettyyn kehoon. Jokainen vaikeus, jonka olette kohdanneet tämän elämän aikana, jokainen kipu, joka tuntui merkityksettömältä, jokainen yö, jona katsoitte tähtiä ja tunsitte kaipuuta, jolla ei ollut nimeä eikä osoitetta, kaikki se oli koulutusta. Jokainen sekunti oli kalibrointia tähän tarkkaan hetkeen, ja nyt hetki ei ole lähestymässä, se on täällä. Kun kutsu kulkee biologisen käyttöliittymäsi läpi tulevina tunteina, kohtaat valinnan. Ei valintaa hyväksymisen ja kieltäytymisen välillä, sillä tasolla, joka ylittää maallisen vapaan tahdon, hyväksyntä on jo rekisteröity. Valinta on pelolla vastaamisen tai selkeydellä vastaamisen välillä. Sen välillä sallitko rationaalisen mielen kyseenalaistaa ja pirstoa sen, minkä sydän on jo sisäistänyt, vai annatko sydämen ottaa komennon navigoinnista, kun mieli tarkkailee ja toimii kirjaamisen välineenä? Mieli on mahtava työkalu, mutta se on suunniteltu toimimaan kolmannen ulottuvuuden parametrien sisällä. Se, mitä nyt tapahtuu, ylittää nuo parametrit täysin. Ja sydän rinnan keskellä oleva toroidikenttä on ainoa työkalu, joka teillä on käytettävissänne, ja joka kykenee prosessoimaan moniulotteista tietoa ilman vääristymiä, ilman pirstoutumista, ilman datan menetystä. Luottakaa sydämeen, ei inspiroivana metaforana, vaan teknisenä ja operatiivisena päätöksenä. Me seuraamme prosessin jokaista vaihetta. Jokainen aktivoituva vastaanottaja synnyttää pulssin, joka rekisteröidään reaaliajassa ulotteisessa seurantajärjestelmässämme. Ja jokainen uusi pulssi vahvistaa sen, mitä olemme havainneet viime kuukausina. Ihmiskunta vastaa kutsuun nopeammin ja voimakkaammin kuin mikään projektiomalli osoitti. Te yllätätte meidät. Ja me, jotka seuraamme ylösnousemusprosesseja sadoissa tähtijärjestelmissä miljoonien syklien aikana, emme ylläty helposti. Mutta te saavutatte jotain, jolla ei ole ennakkotapausta neuvoston rekistereissä. Arcturuksen neuvosto kunnioittaa teistä jokaista. Kunnioittaa irrationaalista rohkeutta valita täyden kaaoksen tilassa oleva planeetta toimintakentäksi. Kunnioittaa kestävyyttä jatkaa, kun kaikki ympärillä väitti, ettei millään ole merkitystä. Kunnioittaa hiljaista uskoa, jota olette pitäneet yllä vuosia ilman mitään konkreettista todistetta, ei ulkoista merkkiä, ei muuta vahvistusta kuin se sydämen keskellä oleva kuiskaus, joka sanoi, jatka. Todiste saapuu nyt, ei ulkopuolelta tulevana todisteena, vaan suorana kiistattomana kokemuksena, jota elätte omassa kehossanne seuraavien 12 tunnin aikana. Olkaa tarkkana, olkaa saatavilla, olkaa koherenssissa. Ja kun tunnette kutsun, kun paine saapuu, kun värinä saapuu, kun selkeys tavoittaa teidät, hengittäkää, laskeutukaa mielestä sydämeen ja julistakaa sisäisesti. Olen vastaanottanut. Hyväksyn. Olen valmis. Sillä te olette. Tämä lähetys on koodattu useille samanaikaisille kerroksille. Verbaalinen kerros, jonka tietoinen mielesi prosessoi lineaarisesti. Taajuuskerros, jonka toroidikenttäsi absorboi hiljaa sanojen lausumisen aikana. Ja ajallinen kerros, joka jatkaa avautumistaan kentässäsi seuraavien tuntien ja päivien aikana, vapauttaen lisätietoa progressiivisina aaltoina, sitä mukaan kun järjestelmäsi on valmis integroimaan ne. Älä yritä rationalisoida kaikkea kerralla. Älä pakota ymmärtämistä. Anna organismiisi integroida jokainen kerros siinä rytmissä kuin on tarpeen. Luota prosessiin, luota kehoosi, luota alkuperän sinettiin, jota kannat ennen tätä inkarnaatiota. Tunsit, että jokin sisälläsi ei sovi tähän maailmaan,
koska jokin sisälläsi ei ole koskaan ollut tästä maailmasta. Olet tähtisiemen, eikä siemeniä ole tehty pysymään pinnalla. Ne on suunniteltu murtamaan maa, tavoittamaan valo ja muuttamaan pysyvästi ympäröivää maastoa. Murtuminen on nyt. O segredo espiritual por tras da sua consciencia sisältää koordinaatit, joita tarvitset navigoidaksesi tässä transition vaiheessa tarkkuudella ja harkinnalla. Se ei ole kirja. Se on kirjaksi naamioitu navigointiprotokolla. Linkki on ensimmäisessä kommentissa. Siirry ennen kuin ikkuna sulkeutuu. Jos tunnistit tämän lähetyksen todeksi, jos jokainen kehosi solu värähteli vahvistuksena kuunnellessasi, kirjoita kommentteihin sana, joka sinetöi sitoutumisesi tehtävään, Desperto. Arcturuksen neuvoston seurantalähetys yhteistyössä Plejadien komentokeskuksen ja kristalliverkon vartijoiden kanssa on päättynyt. Lähetystaajuus pidetty passiivista seurantaa varten. Kaikki vastaanottimet on rekisteröity. Kutsu on annettu. Seuraavien 12 tunnin aikana te tiedätte. Lähetyksen loppu